Hei vaan taas kaikille, tervetuloa jälleen No Man's Skyn peliparin. Viimeksi tiesi, että mä päätin, että mä lähden niin kuin vähän itsekseni taas lentelemään ja menemään pitkiä poikin. Ja sitten mä päätin, niin kuin, että mä lähden niin kuin enemmän ja enemmän yrittää löytää just sen herran jäsen framerate. What happened to you? Okei, nyt se vähän tasautuu. Niin mä päätin lähteä sitten vielä pidemmälle yrittämään löytää Atlasta. Ja sitten mä päädyin, nyt mä oon tällaisella planeetalla, jossa on aivan järjettömän kylmä. Sitten mä löysin tuolla veden alla jotain. Tää on oikein biikkoni. Tai joku muu vastaava. Mutta sitten me ollaan kokeen lähemmäs menossa tosissaan lähemmäs menossa. Blueprint Facebook. Nice. Niin lähemmäs menossa sitä Atlas-juttua, koska mä nyt ajattelin, niinku mä oon sanonut nyt, että se on se pääpointti, mitä mä ajan tässä pelissä, että mä haluan käydä sen kahtomassa. Ja sit se Center of the Galaxy saa jää mysteeriksi. Koska ei mua niin paljon kiinnosta se, ja mä oon niinku just kuullut sitä, että se ei oo oikeastaan niin hyvä kuin niinku se voisi olla. Anyway, mä oon nyt tällä planeetalla, mistä mä löysin, täällä on crash shipi, joka tarkoittaa sitä, että mä todellakin tuun tekemään sille, mennään kahtoon toi alus, onko se yhtään parempi kuin se meidän nykyinen alus. Jos on, niin mä en oo esimerkiksi just senkään takia mä en oo niinku täyttänyt meidän hyperdrivea nyt tällä galaksilla, vaikka mulla on yksi warpseli mahdollista vielä käyttää. Niin mä en oo sen takia sitä täyttänyt. Kattokaa miten muuten hienosti on parkkeerannut. Mä oon hienompaa parkkeras. Niin sitten, ja niinku varmaan huomaatte nyt, jos mä näytän teille, mulla on enemmän slottejakin jälleen kerran, koska mä löysin aivan hirveän hyvin niinku näitä niinku paikkoja, niin droppareja, missä mä sain sen. Mitä sä oot? Sitten mulla on uusi multituulikin. Mä sain semmosenkin, mä kävin ostaa semmosen. Koska tässä oli kaksi lisää slottia, eikö kolme lisää slottia verrattuna mitä mun entisessä. Plus tässä oli valmiiksi plasmalauteri, joka oli tosi kiva. Sä oot kopperi. Ja mä löysin semmosen tosi mukavan planeetan silloin, kun mä itekseni pelailin, jossa oli paljon, oliko se Eridiumia? Oh, mun pitää täyttää nää. Joku ihme niminen se oli se. Joku niinku semmonen niinku erityisempi niinku metalli tai joku muu vastaava löysin. Niin se oli semmonen niinku tapahtumarikasvit ja planeetta. Siellä oli aivan järjettömästi sitä sellaista. Joten niin mä siellä saan aika hyvin kerätty rahaa, mutta en vieläkään tarpeeksi, että mä saisin jonkun uuden aluksen ostettua. Ja nyt meillä on tämmöisellä planeetalla, jossa on aivan järjettömän kylmä. Ja mä ajattelin, että jos tää alus tässä ei oo mitenkään erityinen, niin sitten mä todennäköisesti hyppään niinku täytän ton. Mikä sä oot? Ai sä oot vaan joku vitja puu tossa. Ja mä sitten mä vaan täytän sen hyperdriven, me ajetaan seuraavan galaksiin, lähennytään koko ajan enemmän sitä Atlasta. Koska mitä musta tuntuu itsestäni? Mä en tiedä niinku onko se teille yhtään sama juttu, mutta musta tuntuu, että ja mä muuten pahoittelis täällä kaiku, mä en saanut piettyä noita saakelin. Mä en saanut mitenkään pysymään noita mun noita akustisia levyjä seinässä. Mä oon pahoittelen, jos täällä kaikuu yhtään, mutta mun mikki pitäisi olla sen verran hyvä, että se ei niin, niin paljon ota sitä kaikua, mutta anyway. Mä haluan käydä suolla tuolla ensin. Koska mitä enemmän me saadaan löytyä jotain kivaa siistiä, niin sit se on ihan fine. Tai niinku se on parempi meille tottakai. Ja mitä mä olin sanomassa? En muista. Niin, että, eikö niin? Onko teille, niin kuin, en tiedä onko se teille, mutta niin kuin mulle se ainakin itselleni niin on silleen, että nämä videot on jo niin kuin menettänyt sen juttunsa. Oot sä nyt mitään? Sä oot kopperia edelleenkin. Mä en tarvi sua. Sä et ole niin hyvä metalli kuitenkaan. Mä haluaisin sua. Kattokin, te olette ihan kuuselta. Noo. Tulee Suomi mieleen. Kotikunta. Ja mä oon itse kanssa löytänyt aivan liikaa näitä sieltä. Mä alan jo kyllästymään näihin. Saakin se sieltisardeihin. Mutta otetaan sut siitä. I know. Mä alan jo kyllästy tuohon äänen. Mutta nämä videot jotenkin musta tuntuu, koska nämä on täsmälleen, nämä on lähes sama kaava joka videossa mulla on ollut. Joka on niinku sinällään tosi harmi. Myös senkin suhteen, koska tää peli ei oo muuta. Tää peli on just niinku, tää peli on periaatteessa just tätä mitä tätä. Täällä on Grysonaittia. I like this planet. Nyt mä tykkään tästä planeetasta. Tää planeetta on tosi kiva. Täällä on Grysonaittia. Se on kiva. No moi vitja sinä. Tää kuuluu. Me pois. Tarvii ironia. Mä heitän aina kaikki ironin poikki, koska ironi on niin helppo saa. Esimerkiksi just tosta. Anna mulle. Come on. Ja nyt. Thank you. Rakennetaan bypass chippi. Mä saan tehty tuolla. Nice. Ja saanko mä tehty? Yes. Ja tähän mä tarviin Eridiumin. Jep. Sitäpä juuri.
Niin se on sinä harmi, koska tää peli niinku tosissaan on tämmönen kaavallinen. Tää peli jatkuu tosi paljon niinku samalla kaavalla koko ajan. Tää etenee täsmälleen samalla tavalla. Sä voit tottakai niinku esimerkiksi niinku mä oon tehnyt, niin mä oon ottanut niinku omia semmosia niinku objektiiveja, omia päämääriä, mitä mä haen tässä pelissä, jolla mä rikon itse sen niinku sen monotonisen niinku tavan, millä tää peli kulkee. Et tää peli kulkee silleen, että sä menet, sä niinku otat aluksen, sä lennät, sä menet seuraavaan paikkaan, ja sä warp-raivaat siellä, sä keräät resursseja, sit sä menet uuteen galaksiin, teet samat jutut siellä, ja niin pitkään kun sä pääset sinne, minne sä haluat. Elikkä se, tää on sinä vähän harmi, että niinku seuraa tämmöstä tosi kaavamaista, ja tosi monelle varmasti kyllästyttää tosi nopeesti, ja nyt senkin takia mä nyt ajattelin, että mä haluan mahdollisimman nopeasti päätyä sinne Atlaksen luokse, että me saadaan tää vähän niinku tää sarja niinku hoidettua. Ja ehkä joskus palata ehkä streamin kautta näihin, tähän peliin, ehkä. Että niinku tää ei oo sinällä, vaikka mä tykkään nauhoittaa tätä, älkää käsikö väärin, mä rakastan nauhoittaa tätä, koska mä saan vaan niinku lennellä pitkin poikin tätä maailmaa ja niinku jutella teidän kanssa, se on aivan super ihana niinku kiva rentoa mulle itselleni. Onks tää muuten iridiumia vai heridiumia? Mä tarvitsis se tyllä. Yltisen. Heridiumia! Yes. Hopoin! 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 Jee! Yeah. Perfect! Ihme, kiitos heridiumista. Craftataan antimatteri ja craftataan warpselli. Wow! Hyvä, nyt meillä on sekin. Elikkä... Niin, mua harmittaa, että tää peli on niinku tosi yksinkertainen ja niinku helposti niinku tiedettävissä. Mutta... Katsotaan saa, että tää niinku sarja loppuu. Okei? Okay? Kunnialla ja ilolla. Koska mä haluan kuitenkin niinku, vaikka tässä periaatteessa, tai tässä on niinku se pääobjektiivi justiinsa se, että sä niinku meet sinne galaksin keskusta ja tälleen, mutta mä veikkaan, että tosi moni teistä on jo nähnyt sen galaksin keskustan. Ja mä en halua siis tietää, älkää kertoko mulle, mut mä tiedän sen, mitä muut on sanonut, että mitä se on, niin että se ei ole todellakaan sen arvosta, mitä sä kun meet sinne. Joten, tää Atlas kuulemma tarina väylä on vähän niinku parempi kuin tota se, kun se niinku, se galaksinen sentteri, se keskusta. Mutta, en tiedä. En oo siis todellakaan nähnyt, enkä haluakaan nähdä sitä siis sitä galaksinen sentteriä. Okei, sä oot kaukana. Kaikki on kaukana. Paitsi työt on kaukana, minun rakkaat Grisonaitit. Mä tykkään. Hyvä, kun mä nyt on löystänyt vihdoinkin planeetin, jos mä saan Grisonaitia vaan tolleen. Like it. Oh, siellä on Knowledge Stone. Melkein missasi sut, kaveri! Anna mulle asioita! Bonk! Jee, mä sain opin sanan net. Okei. Okay. Se on hyvä sana oppia, koska saattaa olla jossain vaiheessa lähellä. Kivi me pois tieltä. Minnekään mennä ensin? Mennäänkö aina tuonne Crashipin luokse? Sitten me mennään katsomaan ne monolitit. Koska niissä monolitissa tai näissä nyt ei ole sinällään mitään erityisempää. Alright, Craship! I'm coming for you, dude! Pysy siellä paikalla, totta kai se pysy siellä paikalla, koska se voi liikkua sieltä minikko, mutta whatever. Miau! Mutta joo, tää sarja vähän niinku tuntuu siltä, että ois vähän niinku menettänyt sen tahtiin, tai niinku sen tarkoituksensa mun mielestä, mutta mä sitten vaan tykkään nauttia tätä, se on se ongelma mulla itellä, niin mä oon silleen, mä haluan nauttaa No Man's Skyta, mut sit mä ajattelin silleen niinku kanavan puolesta, niin mut sit mä ajattelin silleen, että no, tää ei ehkä ole enää niin hyödyllinen. Niinku mitä vois, ja niinku en mä nyt tarkoita hyödyllinen silleen, että mä haluaisin hirveästi katsojia, vaan sen takia, että niinku mä en halua tunkea teille tylsää materiaalia, okei? Okay? Niinku mun perimmäis tarkoitus niinku tehdä YouTube-videot on just, että ne olis viihdyttäviä ja mielenkiintoisia. Ei se, että niinku ne olis tylsiä. Niin sen takia musta tuntuu, että tää peli on vähän niinku ajannut se asiassa, että se on tylsä. Niinku tällä hetkellä, mutta en tiedä, varmaan moni teistä varmaan tykkää näistä, vaikka miten monta mä nauttaisin. Ja mä arvostan sitä tosi paljon, koska se on tosi kiva. Mutta samalla mä oon sinne, herra jumala, sä oot niin kaukana. Voinko mä mennä avaruuteen ja lentää sieltä kautta? Mä teen sille, tehdään sille, koska niinku herra tuossa menee vielä puoli vuotta mennä tonne yhteen paikkaan. Alright, nice. Ja nyt siinä. Ja kattokaa miten nopeasti me ollaan. Me ollaan 5 sekunnin päästä sieltä. Toisin kuin maata pitkin mennessä mennä varmaan 10 minuuttia. Kama, eikäkään kaasuta. Noni, app. Ei vittu, tässä meni silti pitkään. Ois mennyt silti pitempään tuolta maa kautta, mutta whatever. Alright, come on. Miks sä oot toisella puolella planeettaa? So boring. Okei. Okay. Lentää vähän ylöspäin. Come on, pois atmosfääristä. Miau. Vähän vielä.
Ja hopun! Oot syössä mitään? Tamiumia. Nää näyttää niin oudolle nää kiveet, niinku näissä luulisit, näissä olisi jotain siistiä, kun ei näissä on vaan tamiumia. Nyt me ollaan... Törmäsin sitten vaan. Niin nyt me ollaan tarpeeksi kaukana tosta, että rätät väärit, me voidaan mennä tälle. Njaum, kava. Tonk! Tykkään muuten kyllä sitä tämmösen vesiplaneetan. Taas me ollaan nähty jo vesiplaneetti, joten... Mutta niinku taas mä oon niinku hirveen nyt parissa galaksissa, missä mä olin niinku siellä takaperin, niinku kun mä ideksen pelailin. Niin siellä oli ihan oikeesti vaan niinku... Siellä oli vaan niinku vaan semmoista taas semmoista, jotka näytti niinku Barren Wastelandilta. Et siellä ei ollut yhtään mitään, siellä ei ollut ketään eikä mitään. Ja sit sieltä hädityskin löytykään mitään. Sieltä tottakai löytyy... Sieltä löytyy yhdestä palalta löytyy aivan järjettömästi niinku kaikkia näitä pikkupaikkoja, jossa sait niinku just näitä Nolegee, Multitool-juttuja tämmösiä, mutta ei oikeastaan mitään muuta. Se oli vähän niinku semmonen paikka oli tosi niinku sille tosi puuttumaan. Silloin, että okei, mä haluan vaan lähteä poikkeen täältä. Ai vitsi, sä oot oikeesti niin kaukana. Herra jestas. Noni, nyt ollaan lähellä. Nyt ollaan lähellä. Oli oppia. Humps. Kumminkin tää on vaan semmonen niinku, joo, 10 slotin alus. Tuli tänne ihan turhaan. Ihan varmasti. Onks näin kultaa vai sitä toista? Okei, sä näytät pienelle. En siitä niinkään välikä. Suurekin S46. 16 slottia, siis mulla on nykyis 17. Come the fuck on! Ihan oikeesti, niinku... Mä teen niin pitkän reissun tänne, ja nyt tuntuu niinku täysin niinku antikliimaattiselle koko juttu. Sille, että ei vitsi uusi alus, sille ei vitsi siistiä. Cockpit is adorned with trophies of dead creature. Creatures burst on every available surface. At the control sits a tentrid hunter, its body and face lacerated. The dank smell of blood assails my nostrils as I fight back the nausea. The black box reveals the pilot was attacked by something whilst in flight, but it's unclear what. I could strengthen the warning beacon in the cockpit, but it would leave me vulnerable bird to attack. Wait, what? Just wait. I could strengthen the warning beacon. Why not? An unknown benefactor sends a reward for my actions. I can now construct... Oh! Mä saan taas multitool-jutun varmaan. Oh! Hyperdrive is granted more robust deep space exploration capable... Tom mä tarvin! Tarvin iridiumi... Meillä on planeetalla, jossa meillä on paljon kopperia. Mä löysin... Mä löysin mun seuraavan niinku objektiivin. Vaikka mulla periaatteessa oli jo objektiivi, mutta... Whatever. Meillä on uusi objektiivi! Come on. Mä haluan sut krysonaitti. Nice. Hyvä. Okei. Oot sä mitä? Mitä sä haluat? Mee pois. Ai sä oot vaan kulta. Mä olisin halunnut, että se olisi ollut sitä just yhtä sitä toista. Tuli joku systeemi. Hop! Multi tuli juttuja tai vastaava, mutta whatever. Hop! Jee. Great. Mikä sä oot? Tiellä, että nyt... Okei. Saake, tämmöset ympyrät oli sitä ihmeainesta, mikä oli silloin hyvä, mutta näyttävästi kulta, jep. Voihan hitsin pimpulat. Ja sit mua ärsytää varmaan, että mä en enää muista, millä planeetalla se oli se, missä oli sitä, niinku, sitä hyvää aineesta, joka niinku, oli tosi kallista ja tosi hyvää. Jota sain farmut aivan järjettömästi. Mutta ainakin meillä on nyt paikka, missä me saadaan paljon kopperia. Se on se hyvä puoli tässä paikassa. Joten meidän pitää nyt kopperimme tästä ja sitten meidän pitää metää sitä iridiumia. Ihmisenä saadaan iridiumia. Mulla on huonot fiilikset iridiumin suhteen. Koska iridium ei oo kuitenkaan semmonen niinku... Se ei oo semmonen tota... resurssi, jota niinku tosi helposti löytää. Voihan shaisse! Ja mua edelleenkin ärsyttää, että mä en pysty niinku tästä suoraan ampumaan esimerkiksi jos täällä... Käänny. Täällä jossain oli se... Täällä on liiteli yksi semmonen kopperi juttu. Tää peli kyllä tökkää välillä tehdä sitä. Tää hävittää ihan yhtäkkiä vaan niinku yhensä jotain juttua, minkä se niinku näyttää kartalla, mut sitten kun se menee sinne niinku lähemmäs, sit se häviää. Mä en tiedä yhtään miksi se on silleen. Okei, oliks täällä mukaan nyt yhtään sitä kopperia? Mikä sä ihme spiraali oot? Ai se on nähtävästi tota...
Kun mä en voi tälleen tehdä, mua ärsyttää niin paljon. Musta olisi niin kiva, että mä pystyn tosta tekemään, koska mulla on niin kuin, mulla on biimi, joka toimii mainaamiseen, mutta se ei toimi tällä planeetalla. Mä en ymmärrä ollenkaan syytä sille. Okei, no mennään tänne ruinille, koska se on näköjään yllättävän lähelläkin. Vai onko? Sinällä lähellä, mutta sinällä taas ei ole lähellä. Sitten musta tuntuu, että parempi tapa on mennä jälleen kerran tänne avaruuteen ja mennä katsoa siellä. Okei, me tullaan takaisin, kun mä oon tuolla paikassa. Mä en nyt en kuluta teidän aikaa, vaan lentelemään pitkiä poikia. All Sprite, me ollaan nyt täällä. Hello, monolit. Kerro meille paljon Viking sanoja, koska niitä yllättävän vähän onkin. Joten, koska Viking ei ollut ensimmäinen rotu, minkä mä sörmäsin, vaan tää Viking oli tyyli viimeinen rotu, johon mä törmäsin. Okei, remuneration, vittu mikä sana. Herran jessas. Ja learn. Inventory for fuck. Voisi mä sua täyttää. Laitan karboni sinne. Mitäs sulla on avaruksessa? Sulla on Thamium 9 siellä. Onks mulla on Thamium? Onhan mulla. Totta kai mulla on. Ja teitä sakli shieldi shardia voitte mennä hemmettiin. Teitä on aivan liikaa. Okei. Okay. Talk to me. Kerro mulle asioita. Paljon hyviä asioita. Tai anna mulle jotain, sekin käy. There are three vast columns of words on the ancient structure, each written in different alphabet. The first column's words are like savage runes scratched in the sand. The second shows precise sequence of dots. The final column has wide and welcoming letters, almost appearing handwritten in hearthstone. The dirt and blood of ancient handprints have covered the base of each column. Se, joka mä oisin löytänyt. Learn. Mä muistan learn. Mitä mä learn? Mä haluan oppia ihan minkä vaan näistä, mutta mikä niistä on se oikee? That's runes. Okei, no. Se olisi voinut olla huonomminkin se. Okei, okay, thanks. Jos voinut olla jotain muutakin. Näyttävästi mä valihin oikein, ihan vaan sattumalta. Joskus niinkin päin. Joskus mä jopa osun niihin hyvin ja oikeisiin juttuihin. Se on harvinaista, mutta joskus sitäkin tapahtuu. Vielä käyvä tuo toinen tuolta. Mä saan vaikean effigy. Nice. Koska toi on hyvä. Nyt mä testaan. Hei, niin kuin näette, ei tapahdu mitään. Toi on niin bullshittia. Mä en voi niinku tota tehdä. En tykkää tosta peli tosta. Sulla on tosi outoja niinku design choiceja kyllä ollut. Alright. Elikkä nyt kun käyvän tää, sitten todennäköisesti lähetän Warprimea oman jälkeen Sauron galaksia. Toivotaan, että sieltä löytyy iridiumia, koska mä kuitenkin haluan ton, että meidän Warprime olisi paljon niinkun, et se ei tuu, musta tuntuu, että jos mä saisin sen niinkun, sen parannusjutun tähän. Vitsi, kun mulla on vaan täynnä, mä heitän sut hemmettiin. Jos mä saisin tota, wait, missä on kohta mulla? Wait, oh no, se on veden alla. No sit sä oot veden alla. Sit mä parkkeran tohon, ja sit me mennään uimaan. Harvoin, kun mä en oo saanut sitä tehty sitä maskia, joka niinku antais mulle niinku enemmän niinku mahdollisuutta niinku hengittää. Come on, land up, thank you! Niin, jos me saatais se warp drive juttu, joka oli, missä se on? Tässä. Tää! Jos me saatais tää, niin me tota, tää ehkä niinku se ei vie, se niinku ehkä tankkais enemmän yhdellä warpsellillä, tai sit se kuluttais vähemmän. Ei kun tää tarkoittaa sitä, että mä pystyn menemään paljon kauemmas, mitä mä niinku, koska nythän mä pystyn hyppäämään tosi lähekkään vaan niitä galaksien välillä. Tai tarkoittaa sitä, että mä saisin tehty se paljon niinku pidemmällä aina kerrallaan. Joka on tosi kiva. Okei, ei vitja, toi vesi näyttää niin syvälle. Mä en tuu selviämään. Wait, what? Okei, ensinnäkin, happi! Ja. What? No, tässä nyt ei oo mitään järkeä. Se ruin on tossa. Se on täällä hiekan alla. Pitäis mulla jotain tyyli joku vitja. Aukko minne mennä sinne? Oot sä aukko? Et sä oot vaan vitja. Sä oot, no what the. Musta tuntuu, että toi ruini on vaan spavannut tosi huonoa paikkaa. Että se on niinku silleen, että joo, tää ruini spavannut vahingossa, tää spavannut tänne saakeli niinku kiveen sisään. Sä et varmasti tuu näkemään sitä.
I like it! Mä tein taas turhan reissun. Elikkä nyt me lähdetään seuraavan galaksiin. Koska me ihan sama niinku vaikka mä en saisi tota upgradea tohon mun warp driveen, mehän kuitenkin kyllä me päästään sinne jossain vaiheessa sinne Atlaksen luokse. Että se on vaan pikku warpseli kerrallaan. Koska mullakin niinku on nyt kuitenkin kaksi warpseli, eli me pystytään hypäämään kaksi kertaa. Mutta jos mulla olisi se niinku se upgrade, mä voisin hypätä varmaan ehkä kerralla tai sillä tavalla. Mä pääsin kumminkin kauemmas. Alright, okei, suhun ensinnäkin pitää heittää noi. Mä voisin heittää mulle ei ees oo vit ja platinumia. Scheisse. No näistä mä saan aika hemmetin hyvin rahaa, joka on tosi kiva. Myös saan näistäkin aika hyvin. Joo, okei. Sori, mulla on vaan, niinku mä kokeen pistin vaan niinku mielessä ajattelin silleen, että okei, mitä mä voin tehdä ja mitä mun kannattaa tehdä nyt. Niinku, että mitä mä voisin tehdä niinku ns nopeemmin ja helpommin. Mä veikkaan tässä galaksissa, jos me nyt ollaan. Musta tuntuu, että me ei saada hirveesti noista Chrysonitista, koska tää galaksissa on niinku näkee Hyrödiumi niinku tämä spotti aika vahva. Ja mä muuten täällä oli tämmönen... Täällä oli tämmönen Space Anomaly, joka oli taas semmonen, se oli se sama tyypit, niinku se oli se yksi tyyppi, jolla oli se rengas päässä ja sit se oli se ihme tyyppi, jolla oli ne saakeli linssit. Niin se oli, ne oli kaksi samaa tyyppiä. Ja ne oli taas niinku siellä. Okei, lähetään seuraava warpiin. Warp away. Ja nyt mä muuten niille kävin uudestaan juttelemassa ja sitten se tarkoitti sitä, että mä löysin Black Hole. Joka tarkoittaa sitä, että mä en... Onko se miten lähellä siis? Se olisi niinku kahden päässä, Black Hole. Siistiä olisi kokeilla, mutta mä haluan kumminkin mennä tänne. Mä lähden ihan eri suuntaan. Mino laiki! Koska mä löysin Black Holein. Niin mä olisin sinällä tosi kovasti halunnut mennä sinne, mutta no, mulla ei ole mahdollisuutta. Tai ei ole mahdollisuutta, mutta musta tuntuu, että se vaan niinku puskis mut poikkeen paljon kauemmas siitä, minne mun pitäis mennä. Heti Space Stationiin. Nice. Eli mennäänpä suoraan sinne, katsotaan paljon rahaa me saadaan noista heridiumeista. Ja katsotaan, olisiko täällä myydissä iridiumia. Musta niinku tuntuu, että nämä Space Terminalit, mitkä täällä on nää, niinku nää trade-jutut, niin niissä ei ikinä oo iridiumia. Et iridiumi on enemmänkin semmonen niinku resurssi, mikä sun on pakko löytää. Ja tosi harvi, koska mä haluaisin jostain, mulla on raha. I have the months! Nyt mä voin käyttää niitä. Voisin käyttää alukseen, mutta en mä vielä halua niinku... Jos mä käyttäisin nyt kaikki mun rahat alukseen, niin mä olisin ihan rutiköyhä sen jälkeen. Mulla olisi mun varaa enää mihinkään. Olis varaa sen ruoka. What the? Okei, Kaide, kiitos. Tönäsit mut kauas. Mä pidin tosta. Kuka se tyyppi täällä? Täällä tos vaikin tyyppi. Tuu kohta sun juttu sille. Ota hetki, mä hoitelen eka bisnesasioita. Okei, Atlastonissa sain enemmän, mutta noita mä en edelleenkään myy. Tosi musta tuntuu, että ne niinku ei kannata myyä. 4.1 miinusta. Come on! Mikä se... Mä myyn nuo ihan samaa. Minä en myy halavalla. Halavalla ei lähe. Niin, mitä pyöritin sun saakeli... Mä pyöritin tota sun saakeli systeemi, hä? Tota sun tuoli, haittaksä? Wow, sulla on kyllä... Outo... Parta? Interlope vaikkiin. Muuta sanoa en ymmärräkään susta. Varian Nostra's flare in the hope and expectation. A holographic image showing military plans appears around us. On one side of the battlefield stands the creature's own warrior race and the other side the robotic sentinels. The warrior demands that I point to one side or the other. Mä en ootte kerran sentinelleistä, mutta musta tuntuu, että niissä on kuitenkin joku idea, mutta en mä tiedä. Mä osoitan sentinelleihin. Okei, sorry. Sori, jos mä en oo sun mieleen, joten pitää anteeksi ja heippa. Eikö täällä olisi muita aluksia, joilla mä voisin myyä mun heridiumit? Come on, tulkee tänne, mulla on paljon hyvää kamaa, vitja. Mulla on paljon hyvää kamaa myytävänä. On merchant tällä hetkellä. Great. Ja 25 alieniäkin. Come on. Me pois tieltä.
Olu kahtu mun inventori. Kiitos. Okei. Voihan hitsin pipulat. Mä tarvii Suomen. Eiku, ei mä halunnut siirtää tänne. No mä voisin tolla parata ton, mutta nää, pois. Go away. Okei. Mennään yhdelle planeetalle, katsotaan nopeasti mitä siellä on, että josko siellä olisi iridiumia. Ja sitten jos ei ole, niin sitten me vaan varpataan seuraavaan paikkaan. Älkää ampuko mua. Please. Sä nyt ihan suurelle minikanille. Okei, toi näyttää tosi tylsällä planeetalla. Toi on tosi kaukana. Oh, hello! Onks sus jotain kivaa? Se pikku meteoriitti vai onks sus vaan tamiumia? Varmaan vaan tamiumia. Jep! Missäs muu on loppulaneettelä? Entäs sinä? Sakin aurinkossa paistat niin vahvasti, mä en tiedä mitä minne mä menossa. Tai niinku, mä en näe tuota planeetan niinku pintaa, miltä se näyttää. Alinek Chuang? Vai Ivanian Super? Mennä Ivanian Super, se on lähempänä. Niin mennään mieluummin siihen. Haboink! No niin! Iridiumia! Come on iridiumia! Anna mulle se! Anna mulle iridiumia! Mä haluan sitä! Mä haluan sitä niin kovasti, haluat sä antaa mulle, koska mä haluan sitä niin kovasti. Ja tääkin planeetta on jumalattoman tylsän näköinen. Tuolla on dropponi, mutta mä en halua sitä. Ja arvaa miksi mä en halua sitä. Koska se on aivan liian kallis. On tää kiva, että täällä on leijuvia kiviä tälle, mutta se ei oo enää mitään uutta täällä väärällä, mitä mä oon niinku galaksia tutkinut. Minne se hävisi? Minkä mä... aluminiumia. Okei. Okay. I can dig it. Ja mä tätä voin tätä ottaa. Ihan mielelläni, koska aluminium on se, että myöskin saan myös rahaa siitä ihan mukavasti. Bonk! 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 Kimi, jäi. Onneksi et oo hirveen iso. Vaikka tottakai niinku ajattelisin, että Sami, miksi sä tykkäät paljon pienemmistä näistä? Just sen takia, että ne ei kuluta niin paljon mun videossa aikaa. Enkä mä jaksais tämmösiä niinku poistatuttaa poikkeen niinku videosta. Okei, hyvä. Minne se muuten oikeesti hävisi, mitä mä olin äsken tutkimassa? Täällä oli äsken jotain. Vai näeks mä mukaan ton, ja sit mä olin vaan silleen, että joo. Thank you, ja... Thank you. Minne se mukaan nyt sit hävis? Hän taatusti näin jotain muutakin kuin vaan tuon. Toi näyttää siistille. Really? Tää pelivit ja tekit sen taas. Tää peli teki sen taas, siellä oli jotain, sit se yhtäkkiä niinku lataa sen, sit se on silleen, ei täällä ole enää mitään. Plus kattokee miten tyhjän näköinen paikka tää, herranjumma, mun pitää oikeesti löytää platinumia, koska musta tuntuu, että mulla ei oo tarpeeksi edes fuelia lähtee lentoon! Mitä sä oot? Sä oot kultaa, kiva. Yes! Thanks! Kiitos platinumista. Anna vaan kulta. Kulta ei oo se paras, mutta... I take it. Se on tarpeeksi, niinku, tarpeeksi hyvää niinku tähän hätään. Miten syvälle mä oon menossa? Tästä tuli tosi creepyä yhtäkkiä. Okei, okay, come on. Mä haluan... Yes! Woo! Niin paljon platinumia. Eikö plutoniumia. Niin hyvää platinumia. Plutonimia. Mulla menee jo sanat sekaisin, kun nää kaikki niinku niumit ja biumit kuulostaa täsmälleen samalle. Kun herra jessas. Okei, okay, hyvä. Nyt me päästään lentämään. Koska joskus on ollut niinku mullakin tässä niinku varsinkin silloin, kun mä oon yksin tutkinut. Niin on ollut semmosia planeettoja, missä ei oikeesti löydy mitään. Niissä vaan ei oo mitään. Niissä niinku, tai niinku esimerkiksi plutoniumikin, se on etsivä saakli kissojen koirin kanssa. Galaksisien kissojen koirin kanssa silleen niinku vuosia, ennen kuin sä löydät yhtään mitään. Lähet jo power, mikä on sun housussas. Kiitos ja hop. Täällä kuuluu joku elukka. Miksi nyt yhtäkkiä eistä? Antaa olla. Mä haluan sen skannata, koska niistä on hyvin rahaa. Plus mä oon hyvä, kun mä oon nyt, niin kun mä, mitä enemmän mä oon nyt just pelannut tälle itekseni ja tälleen, niin mä oon täysin luovuttanut nyt sen, että mä nimeisin kaikki jutut pepuks, koska se vie ihan turhaa aikaa muuten. Hello, tyyppi!
mikä toi, mikä tää on? Onks tää tää sama? Tuolla edelleenkin, mä tiedän, että se droppodi on siellä, mun tekis niin mieli hakee se, mutta se maksaa niin paljon. Okei, se on aluminio. Pong. Pong, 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 pong. Yeah! There we go! Pop, pop, nope. Pitäisikö mun sitten hakee nyt se tota se... upgrade. Koska mä saan kuitenkin näistä ihan rahaa. Niin mulla periaatteessa niinku... siis onhan mulla varaa siis hankkeessa, mutta... So many choices! Liian paljon vaihtoehtoja tässä maailmassa. Mee sinä poikke. Kiitos sun jutu. Hyvä Ipe Parkersi niinku yhdelle tommoselle kivelle. Ilman kun se sattuu, kun mä niinku tipuin alas. Okei, okay, anna mulle nä... Thanks. Voinko mä ylläks mä? Yllänä minä. Nice. Ja... Tohon en yllä. Hop! Ja... Bonk! Wow, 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 wow! Sitten mä en ymmärrä tota, mitä toi välillä tekee ton! Mä en paina mitään muuta, kun mä painan sen niinku, että tupla V, eli nouse ylöspäin. Niin se yhtäkkiä tekee ton saakeli niinku, että brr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 
Toi on kyllä hyvä tapa, mä en tiedä tohon. Toi on kai niinku NS-ominaisuus, minkä sä niinku voit tehdä. Niinku porukka on kai kirjoittanut siitä netistä. Tällä tavalla sä pääset nopeasti niinku pois Stratos, tai tästä niinku ilmakehästä näitä planeettoja just tolle, että se niinku yhtäkkiä laukasi sut ilman tosta, kun sä lähet niinku lentämään, mutta mä en tiedä niinku onks se niinku todennäköisesti ei ole tarkoituksena, se on vaan peli bugi tai joku muu vastaava, mutta mä en, se mulle tapahtuu silloin, kun mä en halua sitä tehdä. Ja siis kun mä haluaisin sitä tehdä, niin sitä vaan ei tapahdu. 130 000. Mä menen kohta taas alle miljoonan, jota mä en todellakaan haluaisi, koska mä haluaisin pitää sen miljoonassa. Se olisi niinku vähän niinku se idea mulla. Okei, mikä siellä on? Okei, mennään kahto, mikä siellä on. Siellä saattaa olla se yksi. Au! Se yksi tyyppi tai se yksi se... semmonen rakennelma, mikä aiemmin lähti tuolta. Saattaa olla juurikin se. Life support. Tuo kyllä alkaa käymään pikkuhiljaa niinku tosi järsyttävän kuulossa. Sitä kuuluu liian monta kertaa, koska 75% se ei oo low. Oi se piikkoni. Okei. Okay. Sure. Ponk. Niin se ei oo niinku... 75% ei ois low, ja tää niinku oleminen väittää sille, että joo, tää on tosi low, sun kannattais varoa sille, että mulla on pitkä vielä vuosia aikaa, kun se menee niinku nollaan. Tai peliajassa se on niinku 5 minuuttia. Hop! No, mitä sä oot? Tää on mitään. Onpa boring. Bloop! Okei, näytä mulle jotain hyvää. Näytä mulle, missä on iridiumia. Iridium? Jotain se näyttää, okei. Okay. Okay, outposti. Fine. That's okay. Te leijutte, mut mä tarvii edelleenkin tehdä Atlas-passi. Mä en edelleenkään voi sitä niinku tehdä. Mä en tiedä miksi, koska mä olevina, eikös voi mä sitä. Mä voin, pitäisikö mun tehdä se? Joo, koska mä unohdin täysin, että mä voin niinku selata noita. Joo. Joo. Nyt kaikki te, jotka niinku pelaatte tätä niinku käännettävät ja silmät silleen kääntyy ja ympäri päässä ja vittu silleen, että niin Sami, totta kai sä pystyt niitä selämään. Koska mä oon tehnyt sitä monta kertaa niinku esimerkiksi juurikin niinku kaikessa muussa. Esimerkiksi näissä mä oon selannut sitä, mutta sit tässä mä en oo jostain syystä selannut, koska mä oon täysin idiootti. Okei, okay, katsotaan mitä näistä nyt tulee, kun meillä on Atlas passi. Not bad! Not bad at all! Cool! Ja se ei näköjään edes katoa. Siis se, tääkö ei edes kuluu ikinä. I like it. Toi on hyvä juttu. Miksi me ei voi craftata? Me tarvitaan plutonium. Onneksi täällä lähellä oli. Siinähän se baby onkin. Kimi! Nice, thank you. Punk! Punk! Ja... punk! Yes. Vielä tarvii lisää plutonia. Missä on lisää? No moi Twikku, Sentinelin kaveri. Come on. Tuolla vitti tommonen pikkunen säleke. Siinä minä näin se iso farmi. Bonk! Nice! Eikä nyt boink! Boink! Ja... ei mun pitänyt sua!
I feel stupid. Koska mä tein liian nopeesti asioita. Mun pitäis yrittää rauhoittaa niinku mun meneminen ja tämmönen, mutta nope. Nope. Hetkinen, missä mun alus on? Sä oot siellä. Okei, mennään alukselle. Nyt meillä on nimittäin aivan järjettömän hyvin. Warpselle. Joten me päästään varmasti suoraan sinne Atlakselle. Ja me mennään sinne tässä jaksossa. Enkä anna niinku nyt asioitten olla niinku häiritsemässä mun mielentilaani. Mä yritän nyt mahdollisimman vähän olla silleen, että niinku että mitä tuolla on? Mitä tuolla on? Kato mitä tuolla on, menen kahto se. Mä yritän mahdollisimman paljon vähentää sitä. Ja me nyt vaan mennään kunnolla ja täysillä niinku mennään kahtomaan kaikki paikat. Hop! Miau! Wow. Ei tyyppi! Voisi saada sun aluksen ilmaiseksi. Onks siinä enemmän kuin 17? Okei. Ei se halunnut kertoa mua. No niin, rakas alus. Musta tuntuu, että mä oon liian kiitynyt tähän mun nykyiseen alukseen. Mä en halua lähteä enää millään muulla aluksella. Miau! Okei, advanced life form. Advanced life form. Käänny. Haluaisin kyllä vähän enemmän semmosen aluksen, joka olisi niinku paljon nimble. Wiu! Mä olevinaan luulin, että mä olisin voinut väistää tolle hienosti, mutta no. Tossakin droppori! Mä kyllä niinku heittelee nyt näitä droppareja mulle aivan järjettömästi. En mä siis valita, mutta mä en halua pysäytyä joka saakeli sekunti nytten. Mulla käy kattoo tän. Tossa on landing paddy. Hävoink! Osuinko mä siihen? Taisin osua? Koska tää menee nyt suhteellisen suoraan. Jee! Niiuuu! Tää onpas kiva pinkki! Ei vitja söpö! Tää on söpö. Tiedät se jääpä? Sulla on tosi söpö. Söpö niinku toi sun... Tää sun paikka missä sä oot. Aivan järjettömän söpö. Okei. Experiment 1-5. 12 slottia. Siinä on tällä kerran enemmän slottia kuin mun nykyisessä. Fuck yeah! Nyt me saadaan mitkä uusia näitä multituuleja niinku silleen pup. Hehe. Upeeta. Mahtavaa. Mitä enemmän slotteja sen parempi. Ei mun pitää tota painaa. Vaikka se painaa. No kuulla myy sulle. Ja sulta on. Aluminium en myy sulle, koska se on liian vähän. Joo. Ja krysonaittikin sulla on aivan liian vähän. Hetki, oliko mulla aluksessa mitään ihmeellistä? Myytyvää. On siellä koppari, mutta mä tarviin sitä. Joo, ei ole mitään. Nice. Okei, tyyppi. Oi. Come on. Thanks. Alright. Liitnöntä uduom! Luutnantti uduom! Sulla on järjettävä siisti leuke, jätkä. Warrior, weapon warrior. Ainoat sä olet, mitä mä tunnen susta. Okei. Wait, what? Warrior, weapon. The warrior seems furious with itself. It slams the multitool. Okei. Sä rauhoitu, dude. Headbutt me! Ow! Anteeksi, mä yritin auttaa sua! Jos mä voisin ottaa tää aseen tähän käteen tässä sisälle, mä pitkä ampus. Tyytyväinen, että mä en voi. Okei. Onks täällä mitään muuta? Onks mä edes niinku nyt niinku discoverannut nyt tätä? Hep. Nope, en oo. Siellä se. Hop! Discover tai save. Periaat save pointtia tuo on mulle tärkeämpi kuin mikään discover. Nice. Mitäs täällä? Atlas passi juttuja. Ei tietenkään. Miksi niitä olisi? Alright. Seuraava juttu. Lähetään avaruuteen ja lähetään menemään sinne Atlaksen luokse. Mä en tiedä miten lähellä mä edes on tätä koko Atlas juttua. Niinku mä en oo yhtä varma niinku, että miten monta kertaa mun pitää ns niinku käydä noissa Atlas kohissa, että mä niinku pääsen sinne seuraavalle. Tai niinku se, että milloin se päämäärä loppuu. Mä en tiedä yhtä missä se loppuu. Toi on iso sanova bitch. Sä oot iso sanova bitch. Iso kivi. Onks se jotain kivaa? Kopperia! Nice, koska mä tarvin mitä, 450? Että joo, kyllä tää tulee tarpeeseen. Thank you. Come on. Paljon mulla nyt tätä on? Kopper. 400. Muistaakseni tarvii.
Ponk. Ja säkin oot varmaan kopperi. What? Mitä mä sain tosta? No se ei kyllä ainakaan ollut mitään... Mikä saa? Mikä sä oot, jos mä sitä saa? Okei, eikä siinäkin suun yksi. Okei, mitä sä oot? Ai se on vittu iron ja vittu buu! Me pois! Ew! Okei, joku näistä on varmasti kopperia. Sinä? Sä näytät saman sellaisen kuin se yksi. Tai sit se on saakeli ironia. Yes! Nice! Thank you. Ja nyt! Ensinnäkin pysäy! Pysäy! Alus! Thank you. Jos me nyt... Ei, tää... Tästä... Jep, meillä on kopperi nytten, mutta me tarvitaan Dynamic Resonatoria, et edelleenkin tota Iridiumia. Oh well, me lähdetään lentämään, tai me lähdetään varppaamaan. Okei. Okay. Eli tästä mennään tänne, tänne. Boink! Okei, me tarvitaan vielä yksi jumppi tonne Atlas-interfeisille. It's gonna be fine! Me tullaan kyllä sinne menemään. Koska meillä on warpselle, me pystytään periaatteessa nyt, jos me haluttais, me voitais päätä tästä galaksista suoraan sinne. Mä haluan kuitenkin vaan sen PlayStationin tsiikaamassa. Kahto, jos ne ostais multa hyvältä, hyvällä rahalla ostais multa asioita. Njaum, bonk! Jep, suoraan se viereen, nice. Äänikkästi. Boink! Kiva punainen. I like it. Kiva... Niinku, tossa niinku periaatteessa niinku mun ehkä lempi, niinku lempiväri yhdistävä. Punaa, sini, valkoinen. Se vaan, eiku, punaa, musta, valkoinen. Ne toimii niin hyvin ne kolme väriä keskenään. GameStop on myös niinku käyttää niitä ja se on niinku, se toimii. Se on niinku järjettävän hyvä väri yhdistävä. Okei, hehehehe. Vihreä ovi, en oikein välitä. En ole fani. Okei, okay, sulle. Osta multa kallilla. Mä myyn kallilla. No joo. Toi käy. Missä täällä nyt on? Tuossa. Miks te kaikki ootte miinuksella? Miinus prosenttia siis. Äästä kuukka. No. Ne myystä. Never. Sinkki myy tosi hyvin. Ketäkö mä myy sitä? Siitä mä vaan kuitenkin vaan saan niinku 11 000. Jos miettii niinku... Esimerkiksi juurikin niinku tää on 100 per biisi. Ja tää on niinku 80 nyt vaan, koska se on 1,6%, joten... Nää. Kyllä, onko sulla niinku iridiumia? Mä voisin ostaa ton. Maksaa vaan aivan järjettävästi. Heridiumia, krysonaittia. Magmoks. Sitä voisin myyä eteenpäin, mutta... Täällä on kaikkia. Täällä on niinku lemmiumiakki, täällä on heroksia, täällä on vaikka mitä. Ja mä olisin tämmösen tarvinnut johonkin tota... Okei, okay, upgrade? Eikö se oli joku Matrix-juttu? Se oli joku Matrix-juttu. Pitäisikö mun tää ostaa? Ihan vaan varmuuden vuoksi, jos me löydetään... Iridiumia jostain. Niin ehkä. Okei, no meillä nyt on Dynamic Resonator. Plus meillä kuitenkin on tilaa niin kun suhteellisen hyvin näissä. Starshipikin tarvis kyllä niin pikaisen uuden. Minkä mä siirtäisin? Sut. Ja sit mä heitän... Mikä mun piti heittää tää tonne? Joo. Ja... Joo. Okei. Okay. Zoom mä täytän. Mä voisin... Nice. Okei, okay, whatever. Okei, okay, kerro mulle. Sulla on kans samanlainen parti kuin sun yhdellä kaverilla. Toisessa galaksissa vaan. Mä uskon, että ette varmaan ikinä ole nähnyt toisenne, mutta teillä on samanlainen parta. Enemy Slayer Hesha. Vaikin ja vaikin. Hyvä keskustelu. Lifeform clicks its heels together in an authoritarian fashion before plunging a syringe dripping with corrosive green liquid into my arm. Ow! Holographic images of two alien races appear in my visor, a small reptilian figure and a taller lifeform in a metal casing. The warrior snarls at me and its fingers hover over the injector, which can surely cause damage to life, limb, or equipment. It begins its interrogation. Paul Rank?
Burang. Jee, yeah, vittu mä oon sova. Mä oon sun yläpuolella, hä? Ja rupee mulle, Sagli. Siinäkin vittu tyyppi. Et ymmärrä vittu niinku... Sagli, mitä on. Tollasten tyyppien takia mä vittu... Pitää hoida kaikkia hirveitä asioita. Niin on niin onnettomia. Okei, hyvä. Täällä on lisää tyyppiä. Au! Lisää tyyppiä. Ostakin multa heridiumia. Kalliilla, please. Koska mä en nyt kirjaimellisesti tee sillä ite tällä hetkellä mitään. Mä katsoin, että miksi sulla on niinku joku suoja naamassa sille, että mä en näytä mitään! En mä halunnut ostaa sulta tota. Okei, Dynamic Resonator. Aika hyvin saisi rahaa tosta. Ei mun pitänyt heridiumi myyä! Täällä on Resonaitti. Mä oon idiootti. Kuka ei sano mulle niinku suoraan niinku tämän mä tarvin siihen niinku. Ton mä tarvin siihen niinku siihen yhtä mun upgradei. Onko sulla myynnissä se? On. Okei, okay, cool. Mä ostin sen. Aronium. Mä ostan noin kaikki. Noin nimittäin menee todella hyvää hintaa jossain vaiheessa. Okei, okay, thanks. Thanks dude. Paitsi se vaan ärsyttää, kun ne vaan vie nyt turhaan multa tilaa sitten. Se tässä on se aina huono puoli. Nää aromiumit, koska näin stäkkää nyt, kun sinällään ymmärrän, joo, mut sinällään tosiaan. Okei, okay, mihin mä tarvin tän... Johonkin tarvii sen matriksiin. Tuohon mä tarvin ton gravitonopallon. Tuohonkin tarvii gravitonopallon. Mihin mä sitten tarvii? Oliko se multituuli? Se multituuli upgrade. Johonkin mä tarviin sen! En mä nyt sokeekaan voinut olla! Et oo tosi... Wait, what? Kaliumia? Okei. Okay. Et oo tosissas. Olinko mä muka... Ei se voi olla näin. No! Mä en suostu. Mutta tatarimet... Se on pakko olla täällä joku. Tässä! Eli kuulen... Eikö toli yksi vaan? Oli täällä muistaakseni muukin, mihin mä tarviin ton. Koska noita oli niinku muistaakseni pari. Tai sitten ei! Se ku elämässä tekee virheitä. Ne pitää omistautua. Ja mä sanoin, että mä oon ollut täysin idiootti koko tän sakeli peliä ja mä teen täysin typeriä idea. Mä en isäksä mene mihinkään planeetalle. Mennään suoraan vittu tonne seuraavaan paikkaan. Ei mun pitänyt vielä. Pääs pois. Mun piti vittu täyttää mun warpcell. Koska mä oon idiootti, antaa olla. Mennään vittu sinne. Tänne. Hyvä, nyt mennään. Shunanored. Atlas interface, let's go! Woo! Ja mua ei siis oikeesti niinku haittaa just sen, että mä en niinku tutki noita planeettoja, mä en discovera niitä itse, koska vittu tässä paikassa on kumminkin planeettoja, mitä ne sanoo, 80 biljoonaa tai mitä liian, niin ei tätä planeetat lopun kesken mitä mä niinku löytäisin. Okei. Okay. Here we go. Toinen Atlas Interface. Kattokaa, tuo planeetta näyttää siistille. Toinen näyttää lumiplaneetalle. Okei. Okay. Here we go. Surveyor, warp 12 times. Great. Ja mä tuun warppamaan miljoona kertaa vielä lisää, kun mä en tiedä yhtään miten lähellä mä niinku on NS Atlaksen tätä tarinan loppua. Mä veikkaan, että ei se voi olla vielä. Mä oon liian vähän aikaa pelannut tätä, että mä voisin niinku... Se olisi niinku nyt se loppu. Okei. Okay. Oh! Ja joka kerta muuttuu. Nyt se on tommonen silmäpallo, pokepallo. Tää on aina creepy. Te vaan muutatte koko ajan pelottavampaan suuntaan. Eka se oli se punainen pallo. Se oli ihan ok. Se oli niinku semmonen vaan pulsaileva pikku pallo. Toinen oli sitten musta aukon näköinen mikä pallo. Ja nyt sitten tää... On niinku sitten tällainen... Näyttää Death Starilta. Okei. Ja kun se on vielä häiritsevämpää, koska se toi silmä liikkuu erikseen. +3. Olisin voinut ehkä aika helposti tehdä, jos mä en olisi myynyt kaikki mun heridiumin. Annanko mä saa tästä warpcellit?
Perfect! Meillä pitää jälleen kerran 3. Nice. Nexus, Sadels ja Sine. Okei. Näistä tulee aina niinku tosi epämiltävä olo, kun mä hepetän näille. There is purpose in this, I am certain. The wanderer's way becomes heedless of direction, freed from all control. But the balanced against it is the promise of raw knowledge. The Atlas needs me so it may know itself. Okay. I am at the crossroads of momentous decision. I feel it with every parsec I travel. The open stars call to me, stirring something primal and undeniable. The path towards the endpoint unfolds. I must decide where my fate lies. Let's go. I will commit myself to the voyage. In all things, I am ready. I will not falter. Thanks! Taas yks Atlas tonne. Great. Musta ois kiva tietää, mihin mä noita tarviin. Varmaan joudun ihan oikeesti kohta tekemään sille, että mulla alkaa inventory space täyttämään asioista, mitä mä en niinku tarvii. Tai mikä musta tuntuu, että mä tarviin, mutta mä niinku en ehkä oikeesti tarvii. Mun pitää varmaan kohta etsiä niinku netistä, mitä noilla Atlas tonella pitää tehdä. Ihan vaan siksi, että niinku jos ne nyt voi myyä ihan kaikessa raossa, niin sit mä niinku vaan myyn ne. That's it. Okei, mä haluun kyllä mennä tuonne jääplaneetalle kahtumaan vähän sen. Löytyykö sieltä mitään? Ensinnäkin tehdään tää. Onko se tuolla eessäpäin? On, hyvä. Okei. Voitais nyt sitten kattokeen tää inventory space. Nää Atlastoneet on aivan järjettävän typeri. Voisi siirtää sut. Sit mä annan sulle täällä kerran yhden näistä. Voisin nää pitää tässä, joten nyt mulla on niinku periaatteessa vähän niinku ns tärkeät asiat vaan tossa. Let's go. Njau! Vettä pulssumpataan tonne, ihan sama. Okei. Tästä jakso saattaa tulla vähän pitempi kuin normaalisti. Niinku normaali pitempi tarkoitan, niin on tota... Wow! Mä en oo muuten käynyt 6 kertaakaan. Käymä tuolla. Oh, come on. Mulla ei oo mitään teille. Okei. Okay. Mulla ei oo mitään. Mikä pois. Haluatteko tätä tapella? Haluatteko tätä tapella, ha? Ha? Haluatteko tätä tapella, ha? Sieltäkö te tulette? Sagli, haluatteko te tapella? Pitää mä tappelin. Minne te menitte? Joo. Sagli, luotteko te yhtään mitään? Sä olet otti niinku säältävimpiä otuksia ikinä. Te luulette, että sille, jee, meillä on ylivoima. Nope. Teille mikään ylivoima. Vai koska Sami? Löö vahva teille. Joten you're gonna die, bitch. Go. Push. What? What? Vieläkö joku? What? Kuka mun nyt apu? Ow, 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 what the fuck, no! Ah! Get away from me! Mitä nyt tapahtuu? Jesus Christ, pääsikö mut sisälle? Ah! Mitä noin niinku, noi siniset systeemit oli? Noi siniset niinku nuolit. Mä tapoin, miten ne niinku hyökkäävät aluksi, sitten yhtäkkiä niinku 1 200 000 muuta tyyppiä ruppelemaan, että hei! Okei. Okay. Älä lähde lentämään vielä, mä haluan nähdä, miten paljon sun alus maksaa. En mä osaa päättää sitten, että miten paljon mä... Okei, mä tipun näistä läpi. Okei. Okay. Noniin. Kama tyyppi. Miten mä haluun keskustella sun kanssa. Miten mä... Oi tossa. Wait, what? Come on, dude! Mä haluun keskustella sun kanssa. Hello! Jaha. Ei väkisin! Jos haluu nukkaa. Moi dude. Sun alus on kivan näköinen. Voinko mä jutella sulle? Sun alus voi olla ihan järjettömän. Ei mä edes jaksa jutella sulle. Okei. Okay. Mä haluaisin vaan tietää semmosen niinku hintahaarukan, missä noin niinku ns isoimmat alukset niinku on. Koska mulla ei vielä niinku sillä ei oo mitään niinku suurempaa hajua. Oli täällä terminaali. Mä säikehän, että eikö täällä oo terminaalia. Onko mulla mitään myytävää? On mulla nää aroniumit. Thanks!
sain niinku vähän takaisin niistä aika, niinku, aika hyvinkin sain periaatteessa. Koska mä ostin ne niin samperin halvalla. Cool. Noniin. Kivan näkönäyt. Liquidator Hivu Topken. Warrior. Te kyllä tykkäätte. Death. Okei. Warrior looks up from a screen of flashing alerts. It bears its teeth at me and quivers with barely contained fury. It's clear that my presence is barely tolerated here. Its hand reaches to its weapon. Little warrior. You know what? Mä... Anna mulle vaat rahat ja mä lähden poikkeen. 1900. Okei. Thanks, dude! Mä menen häiritymästä sua. Yeah. Äkäinen pikku otus. Pitäis antaa olla olemassa olla. Toivottavasti nyt jos mä menen tonne ulos, niin ne nyt ei hyökkää saman tien mun päälle. Ne mitkä liian olikaan. Ootteks te rauhoittunut? Please? Ootteks te rauhoittunut? Okei, cool. Hyvä. Okei, mä haluun tonne kuuhun mennä. Koska toi niinku, mä en oo käynyt kuussa vielä aikaisemmin. Musta vaan tuntuu, että se on täsmälleen samanlainen kuin muutkin planeetat. Et se vaan niinku, se vaan on. Se on vaan kuu. Et se niinku ei oo mitään niinku, se ei oo mitään erityistä. Mä veikkaan, että se on niinku vaan, se on vähän pienempi vaan niinku alueeltaan niinku se ympärysmitta, mutta se niinku muuten on täsmälleen samanlainen kuin niinku muut planeetat, mitä me ollaan löydetty. Elikkä mitä mä tarkoitan muille planeetille on just se, että ne on niinku täsmälleen, ne on niinku tosi tylsän näköisiä, niin se mitään niinku kivaa ei tämmöstä. Olettaisin näin. Sä oot vaan hirveen kaukana, jos mä hirveesti välitä. Mutta nähdään parikin, että onko kuu mitenkään yhtään erityisempi kuin mikään muu näistä niinku planeetoista. Come on. Sä oot niin pikkunen verrattuna tohon kaukaisempaan tohon isoon niinku systeemiin. Sä oot niin sheppä! Ne on pikku kuu. Pikkunen. Eikö se siinä niin pieni himona? Nyt se alkaa näyttää enemmän planeetalle, mitä lähemmäs me tullaan tätä. Älä oo vaan normiplaneetta. Ois jotain kivempaa, please. Ja niinku, musta tuntuu just tää peli. Tää on tosi hieno tech demo. Okei, okay, niinku näyttämään mitä tää peli on. Okei, okay, voiks me pysähtyä? Wow. Se on sieltä kiva. Tiedän. Stoppane. Siirtää suut. Ja nyt katsotaan, mitä sussa se on. Yes! Yes! Kiitos! Yes! Ihanaa! Paitsi mä veikkaan, mä en saa tästä tarpeen, kun mä päästin galaksi, missä on iridiumia tälle lentelemässä. Yes! Oh yes! Oh yes! Tuntuu niin hyvälle, tuntuu niin hyvälle. Oh. Oh. Feels so good. Feels so nice. Paljon mä tarviin sitä. Vitja. Siirrä sinut. Tänne. 100, 200, okei. Okay. Ehkä mä saan sen, jos mä tarpeeksi pyörin täällä. Ja niinku löydän saman tyylisiä niinku näitä tämmösiä. Tämä. Laitan jokainen siinä. Joka pikkupala. Okei. Okay. Näin ei oo ainakaan iridiumi. Okei. Okay. Mä suunnilleen tiedän, minkä näköinen tää on tää. Mistä saan näitä iridiumia. Mä lähetin iridiumia! Woo! Mä en edes välitä, että tää meni nimittäin nyt tota niinku vei multa nyt yhden tilan tosta niinku mun systeemistä. Mä en edes välitä, koska nyt saattaa tapahtua juurikin se, että me päästään nyt vihdoin tota, come on, warp drivea. Oh. Onks sussa mitään jännää systeemi? On. Show me. Where you at, bro? Wait. Ei, se ei tässä ollut täällä. Niin nyt nähtävästi mä saan niinku paljon fiksummin käytettyä mun niinku ton warp drivet, että ne ei ole nyt niin kulutettuja tai vastaavaa. Me meidän pitää testata se kuule kohta vaiheessa. Nice, me saatiin sen! Nyt mä ainakaan vaihtaa alusta mihinkään. Mikä sä oot? Sä oot sininen, sä näytät kivalle. Sä oot varmaan vaan heridiumia. Tuskin mitään muutakaan. Miaum. Ja kuu on täsmälleen samanlainen kuin kaikki muukin planeetta, eli täysin tylsä. Tässä ei kaikki planeetat ole tylsiä tässä. Tässä tosi sano niinku pari planeettia, jotka on niinku tosi kivojakin. Sä oot sinistä. Mä sitten mitä sä oot. Ja mä oon saanu. Ai sä oot heridium. Jep. Niin mä arvasin. No, ihan sama. Otetaan sitä silti. Koska me sitä tarvitaan.
upgradeihin ja tällaisiin. Pong, pong. Onneksi tää vitja tää biimi menee näinkin kauas, niin mulla ei tarvii niinku liikkua. Mä voin olla mahdollisimman laiska tässä mun keräyksessä. Pong, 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 pong. Okei, nyt meillä on aika hyvin. Heridiumikin. Mä olin tyytyväinen tosta. Okei, tätä heti jo tuo. Ja katsotaan miten niinku pitää pitkälle sitten vie meidät. Tai että me pystyy hypätään varmaan kauemmas samalla niinku fuelimäärällä, joka on tosi kiva. Okei, no. Mä laitan vitsi tamiumia. Ne pois. Okei, ei muuta. Cool. Ja sä oot. Eiku oli täällä joku näköjä tommonen. Okei, mä katsoin ihan väärin sitten. Mä luulen, että täällä niinku planeetalla ei ollu mitään, se niinku näyttynyt sitä. Saatan varmaan kopperia. Edelleenkin niin typerää toi. Okei. Bonk! Heippa siellä, siellä alhaalla oleva juttu. Mä en tää kahtoo ton transmissitoon. Sä oot niin jumalattoman kaukana sinäkin. You know what? Again, fuck it. Njääum. Ylöspäin, ylöspäin mennään, kaman, kaman, kaman. Nouse, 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 nouse. Wuuu! Vähän ylemmäs, vähän ylemmäs, vähän ylemmäs, vähän ylemmäs, mennään suoraan tuota aurinkopäin. Varmasti niinku sattuu silmiin. Mitä sussa? Lisää iridiumia. Saisko mä ottaa vaikka? Koska miksi ei? Mä ennenkin syytä niinku miksi mä en ottais tätä. Koska tätä nyt lentelee täällä. Come on. Mä haluan ampua teitä aluksia, okei? Okay? Mut sori, te ootte vaan vähän lähellä mun niinku tulilinja. Oh! Okei. Okay. Ottakaa hetki. No totta kai niitä tulee. Missä se on? Mennään vitja auttamaan noita. This is the signal. So, what is happening? Dudes. Ketä mun pitää ampua? Kuka täällä on vihollinen? Mikä näistä on vihollisaluksia? Mä otan silleen niinku, että mitä mä niinku edes hyökkään. Nähtävästi näitä vihreitä vastaan. Mulla ei mitään hajua. No, let's go. Hello, tyyppi. Come on. Okay, mä voisin auttaa näitä ampumaan nääkin, mutta come on. Tää alkuu tappele mun ajan typerä, koska niinku... Noniin, vihdoin. Woo! Noniin. Woo! Ja sitten vähän... Kova, tuohon. Nothing found. Great. No, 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 no. Mun ei tarvitse ampua sua. Okei, okay, what? Okei, okay, tyyppi. Se siellä. Minne se meni? Yritän lentää vitja ovelasti, hä? Mmm! Sak. No, se irtää poikkeen. Okei, okay, kuka vielä? Kuka vielä vihollinen, hä? Minä. Työkö siellä? Tule tänne! Tule sakeli! Otu sitä! Jesus! Mä vittin niinku leisin suoraan sen päin naamaasta! Okei, okay, säkö siinä? Wait, what? Lopeta se ampuminen! Miks et yhtä... Come on. Yeah, no niin, vihdoin! Woo! Bonk! Au! Lakkaa ampumasta mua, joko? Come on! Woo! Shieldin meni alas, mutta meillä on silti jäppain. Yeah! Woo! Okei, okay, oliks se siinä? Mä vieläkö täällä on vihollisia? Ah, meidän pitää ottaa tuota toistakin alusta. Scheisse! Okei, okay, täytetään. Okei, okay. Me ehkä säilytään. Ehkä selvitään. Let's go. Njau! I'm coming, dude! Mä tuun pelastaa sut! Millä liekkä nää onkaan nää tyypit? Come on, enää videosta karkuun! Come on! Come on! Mmm! Woo! Sun vuoro... Ai, sinäkö siinä? Mm. Saanko? Mihin se meni? Mihin se meni? Mihin se meni? Siellä.
Boosh! Okei, okay, sit täytetään shieldit. Nice! Missä villeissä? Te jätätte ne alukset rauhaan. Ne ei oo teidän mitään ammuttavana. Come on! Osu! Woo! Oh no, overhitti! Ei nyt! Sattu. Okei. Okay. Vielä viimeinen. Mikä vittu nyt? Tuli myös Journey maistoon. Koska kiva. Kiva, että tuli, mutta mulla on vähän niinku hätä. Woo! Mä olin ihan hyvä teille. Too good for you. Ah! Vittu mitä se ääni, mä pääsin, kun mä pitää tappelin. Yeah, juokse karku, vittu. Boop! Yeah! I did it! Okei. Okay. Ei. Siirry tonne, ja sitten käy vaan hakemaan, mitä tästä löytyy. Flup! Ja tästä vielä lisää. Flup! Eikö mä oikeesti saanut niistä mitään? Oikeesti mä en saanut niistä mitään. Hyvä! Te ootte tota, kiva kun mä autoin teitä ja silleen, mutta oisitte voinut jotain edes antaa mulle. Ei väkisi. Tässä on tää niinku hyvä palkka, Vitja. Mä en saa yhtään mitään tästä mun palkasta. Sain mä kultaa sitä. Cool. Mut olla, niinku täyttyy tääkin, alkaa täyttämään kohta vähän nihkeesti. Okei, okay, Transfusion Tower, I'm coming for you. Ja sit me lähdetään nähtävästi varppaamaan. Tää en oo varma. Minnekin me varpataan? Jaha, poikki. Voisis katsoa nyt tota, kun me laskemme. Pystyn me katsoa tästä nyt tota sitä mappia. Ei, meidän pitää niinku... Joo, Destiny lies in the beyond. Joo, mä ymmärsin jo. Mulla on sopiva sitten spy-vice-chippi. Ha, boink! Ja otetaan... Otetaan monolithi. Koska mä haluan mieluummin oppia ymmärtämään, mitä nää höpöttää nää tyypit täällä, kun sen, että mä löydän esimerkiksi lisää vikin dropporeja. Koska dropporit on kuitenkin niinku... Mä joten jostain kumman syystä mä oon nyt löytänyt semmosia planeetia, että mä löydän niitä tusinoittaa. Mä niinku mitään ongelmaa niitten löytämiseen. Oh, mä haluan ton. I want you. Thank you. Oh, baiti sinä saakin sentinel otus siellä. Hop! Okei. Okay. Haboiski, Place of Ohjaiti. Kiva nimi. Anybody home? Ah, tää on tällanen paikka. Otetaan siis sut. Plasma launcher. Cool. Ja kerro mulle jotain, mitä mä voisin ymmärtää. Okei, okay, inputti. Ysi... Oh no. Tää on uusi. Ei, wait, what? Toi puttoo 7. Toi puttoo 6. 5. Ja sitten se puttoo 4. Eli se on 77. Toi oli uusi! Mä en oo aikaisemmin nähnyt tollasta. Et mä oon löytänyt vaan niinku niitä yhtiä samoja vaan nyt. Sinällään kiva, että löydettiin uusi, mutta se olisi voinut niinku tulla miljoona kertaa aikaisemminkin ihan varmasti. Joten edelleenkin nää puslet on vähän niinku... Ne vähän on mitä on. Pikku vauvakin voisi niinku ymmärtää. Hee. Oren, mitä se löyti meille? Ensinnäkin otetaan tästä nää. Onks täällä muuten mitään Atlas-passisysteemiä? Nope. Tuolla on upgrade. Boink! Tylsä upgrade, ei mitään ihmeellistä. En jaksa sulkaa kanssa, eikö sun kanssa mä jo leikin? Minkä se sä löyti? Aapa typerä paikka, se löyti itsensä näköjään. Oot sä kultaa? Oot. Mä sinin toivon, että se olisi ollut sitä toista. Okei. Okay. Mennään tonne monolitille ja lähetään jälkeen avaruuteen. Ei tässä oikein muutakaan voi tehdä. Tai voisin tehdä, mutta niinku... Iiikö mä oon käynyt? Ihan väärä suunta oli video osoittautunut. Niin voisin, mutta mä haluan vaan niinku jää matkata mahdollisimman nopein sinne Atlaksen. Hello! Ja poink! Come on, ländä! Kiitos!
Nyt on tullut harvemmin sitä niinku ongelmaa, että se on sille, että ei pysty ländäämään, ei oo kleari tää paikka. Harvemmin nyt tulee sitä. Kiva, että tuossa on muuten vieressä toi niinku uusi paikkakin. Joku on rakentanut hyvää paikkaa toi niinku sen oman messassa. Mitä sä haluat niinku... Mennään suukuivaan. Niin, mitä sä haluat nähdä, kun sä näet niinku, kun sä avaat ikkunan? Mitä sä haluat nähdä sieltä, kun sä niinku oot muuta tähän paikkaan? Mä haluan nähdä semmosen hemmetin ison timanttisysteemin, joka on tossa niinku leijuu ilmassa ja se on pelottava. Warrior weapon. Birdie soldier multitool. Ancient voice hold. Jep. Thank you. Se on periaatteessa vaan sitä niinku... Nää kaikki periaatteessa, vaikka näissä on niinku eri tekstit ja nämä, niin nää yleensä käytyy aina siihen, että älä oo itsekäs. Ja that's it. Sillä tavalla sä selviät. Tai että älä pelkää sitten mitään. Mikä se sanoo mulle? Varmaan sitä myytävä. Cycle. Mä sain jonkun taas sen vaikin epigigi. Epigigi. Se oli niinku just se, mitä mä sanoin. Wait, what? Crash ship. Jees, mä oon oppinut 100 sanaa! Herra jees, ei tuntunut ollenkaan, että mä oisin niin paljon niin kuin oppinut nyt sanoja. Okei, mä tullaan takaisin, kun mä oon tuolla, okei? Ja boinkki! Jälleen ollaan täällä. Sä oot taas pieni alus. Minun laiki! Nää pienet alukset on täysin tyhmiä. Sä oot taas tehty ihan varpsellin. Katsotaan, siinä on vitti 10 slottia. Wow! Siinä on yksi lotti lisää. Se vaan vaatii aivan järjettömästi korjaamista. Ja mulla on hyperdrive ladattu. Ei oo yhden slotin arvonen. Ei todellakaan oo yhden slotin arvonen. Ei missään vaiheessa. Jos siinä olisi ollut tyylin 3 tai 4 enemmän, niin ehkä silloin olisi voinut jopa niinkun... hylätä ton niinkun... niinkun ton... hylätä sen niinkun... ton mun ensialuksen ja varsinkin se warp drive, mitä mä niinku on nyt. Ääu, siis säätty niin hirveesti. Nice! Toi oli aika cool. Lämmin planeetta juttu niinku pystyy tekemään. Bullshit, siksi mä... You take damage, joo joo, ihan sama. By the way, mä halusin kaivaa kahtoa, täällä oli... Ei tuo. Oli jossain nyt oli semmonen... Tuo. Sen lentävä. Mä veikkaan, että sä oot tosissaan tota... kopperia, mutta mä haluun kumminkin tarkistaa. Come on. Jeet, vaikka jaksa. Au. Okei, mitä sä oot? Mikä sä oot? Jep, se on kopperi. Okei, that's fine. Nyt lähdetään hypätä vielä viimeisen kerran tässä jaksossa. Ja katsotaan, miten ja miten kaukana se nyt on se... Se. Miten kaukana se niinku seuraava atlaspaikka nyt on. Käsille. Come on, ja boink. Ylöspäin. No niin, come on. Ilmakehästä pois. Näin. Ja nyt, punk. Okei, miten kauas se nyt haluaa meitä vie? Joo, got it. Missä on? Wait, what? Se on yhden päässä? No. I'll take it! Se on vaan yhden päässä. Mitä ei? Mä oisin luullut, että se olisi ollut tyyli, että se niinku... Se kasvaisi vähän niinku se matka joka kerta, kun sä niinku hyppät aina uuteen ja sä yrität niinku päästä siihen objektiin, että se aina kasvaisi se matkan pituus. Mutta näköjään ei! Ei se siis, muahan se ei haittaa, koska niinku se on mulle ihan paine, että me niinku mennään niinku lähemmäs ja lähemmäs niinku kovempaa. Joten mennään taas suoraan tonne. Katsotaan, siellä on varmaan ne taas te samat tyypit. Okei, mä luulin, että mä näin jotain. Siellä on todennäköisesti samat tyypit. Joka ne vasta vaan selittää, ne kysyy varmaan taas kerran samat kysymykset sille, että no Haluatko sinä mennä tänne suuntaan? Haluatko sinä löytää mustan aukon? Vai haluatko sinä jatkaa Atlaksen kanssa? Mä en oikein näe mitään niinku väliä sille, että minkä eri vastauksen mä niille annan. Koska ne yleensä aina antaa. Ei kun niin mä nähän sori, mä unohdin täysin. Tää on taas pelottavampi kuin ne muut. Miten tää voi olla mahdollista? Sä vaan kriippaat ja kriippaat enemmän. Nyt sä näet planeetalle, joka on melkein räjähtämässä. Sori, mä ajattelin ihan täysin sitä niitä kaksikkoa, mikä me nähtiin se tyypit. Okei.
Blob! Hyvä sana oppia. Okei, on mulla tilaa. Looks so weird. Nyt mä saan näis warpselleja. Why? Okei! Miks mä en sulta saa nyt warpselleja? Ai, Divelonen Sunscore Vengeance. Is it wrong to... Wait. Beyond. Okei, sä et siis puhu vittu mukaan. Is it wrong to question this? I have crossed the orbits of the countless stars and darkness unmeasured. And yet the Atlas remains changeless. My mission predestined. At each interface, an Atlas stone awaits me. I am driven to gather them. But what, to what end? Perhaps there is only one great prism, materializing ahead of me each time I pass. Perhaps my curse winds up on itself in a mad spiral. Have I come too far to turn back? Todellakin! I answer the question. I will not turn away from the challenge. The Atlas guides me, and I will answer it. Jälleen kerran yksi tyylimäärä vitja systeemi, mikä vaan vitja vie meidän niin kuin, tätä inventory spacea. Atlas todet. Great. Okei. Se on nyt outo, että se ei niin kuin, nyt tuo ei enää antanut meille tota... Se ei antanut meille enää tota warpselle. Se on tosi outo. Miksiköhän? Se kuitenkin nähtävästi antoi meille taas niinku, jep, se antoi vieläkin Atlas, se antoi meillekin vieläkin niinku lisää koordinaatteja, joten... Katotaas. Joo, mä tiedän jotain. Jeesus, nythän se on kaukana, okei! Nyt se on kaukana! Nyt se on, katotaapas. Yks. Kaks. Kolme. Neljä. Viis. Se on kuuden hyperjumpin päässä. Holy hell. Okei. No siinä me mennään sitten seuraavaksi, joten, tai yritetään päästä, okei? Okay? Joten kiitoksia jälleen kerran, kun olette mukana, ja toivottavasti tyksitte. Jos tyksitte, parempi tykkönappi tuota alapuolta, arvostaa todella sen teette. Musiikkakaverit ja kaverit, ottais kelle vaan, musiikkapisa oikein kaunea, ja nähdään taas ensi kerralla, ja se on... Moi moi!